Olen Sanna Ajomäe ja toiminimeni on Ajomaska. Mulla on kokonaisen elämän visio. Luen tähän alkuun David Wiskottin sanat. Ellet ota riskiä, et voi kasvaa. Ellet voi kasvaa, et yllä kykyjesi mittaiseksi. Ellet yllä kykyjesi mittaiseksi, et voi olla onnellinen. Ellet voi olla onnellinen, onko millään muulla väliä? Niin, millä muulla kuin onnellisuudella voisi elämässä olla väliä? Omien vahvuuksien löytämisestä erityiskiitos menee Eliselle. Mä työskentelin silloin IT-ammattilaisten kanssa ja mietin kehityskeskusteluun mennessäni, että pitäisiköhän munkin vahvistaa vähän mun omaa IT-alan osaamista. Sitten Elisi katsoi mua ja kertoi mulle tarinan projektista, johon kerättiin kaikki maailman huippuasiantuntijat rakentamaan avaruussukkulaa. Aikaa kului ja projektista ei ruvennut tulemaan mitään tuloksia esille. Ja tilaaja päätti, että jollakin tavalla tämä asia pitää selvittää. Tilaaja lähetti sinne projektiin täysin asiasta tietämättömän Torvelon. Tämä Torvelo juoksenteli niiden asiantuntijoiden ja huippuihmisten luona ja kyseli ja jahnasi ja ihmetteli asioita ja sanoi, että mitä sä teet ja mihin toi vaikuttaa. Ja tuossa seinän takana toi toinen kaveri mietti ihan sama asia, mutta pikkusen eri näkökulmasta. Ja sai nämä huippuammattilaiset tekemään yhteistyötä ja projekti onnistui yli odotusten. Just joo, mä oon siis ilmeisesti tänne osastolle heitetty Torvelo. Ei Sanna, mä en sanonut sitä, vaan huomaksä miten tärkeä rooli tällä Torvelolla oli sen koko projektin onnistumisessa. Niin, mähän työskentelin IT-ammattilaisten kanssa. Mun ei tarvinnut muuta kuin kysyä. Ja tälle kyselyn tielle mä oon jäänyt. Ja mulle aina 1+1 on enemmän kuin 2.